Joo, hyvää aamupäivää minunkin puolesta. Ja tosiaan nimeni on Miikka Louhkeamark, mä tulen sieltä liikenne- ja viestintäministeriöstä ja pääpaino on tämä viestintäpuoli. Taustaa sen verran, että nämä esteettömyysasiat on minulle aika uusia, että on aika novisi näissä asioissa. Olen vasta 3 vuotta näiden asioiden parissa toiminut, mutta kuitenkin olen huomannut, että Suomessa on kyllä erittäin hyviä ja vahvoja asiantuntija näissä esteettömyysasioita edistävissä toimijoissa, näissä järjestöissä. On ollut kyllä ilo ja hienoa työskentellä meidän kaikkien kanssa ja että meillä osaamista kyllä löytyy. Siis mä painoutun tähän viestinnän, eli oikeastaan tämän tietoyhteiskunnan näkökantaan. Tänä päivänä me puhutaan paljon, nyt on megatrendiä, mehän puhutaan nyt niin kuin big datasta, me puhutaan älyteknologiasta, me puhutaan pilvipalveluista, että tällaista digimurroksen aikaa tällä hetkellä elämme. Palvelut sähköistyy, pankkipalvelut, julkiset palvelut, kaupankäynti, kaikki tämä verkkokauppa. Eli me ollaan kaikki, me ollaan osallisia, me ollaan digiosallisia, vaikka me ei sitä haluta, mutta se on meidän ympärillä ja meidän niin kuin elettävä sen kanssa. Mutta käytännössä asiat ei ole näin niin kuin selkeitä ja selviä. Tämä on suuri ryhmä ihmisiä, jotka syystä tai toisesta digipalvelu ei kohtaa ja miten he selviytyy. Mä nostan esille pari tällaista laajaa tutkimusta, jotka Tilastokeskus ja Viestintävirasto vuosittain tekee. Tilastokeskus on tutkinut tällaisten väestön tieto- ja viestintätekniikan käyttöä monta vuotta, mutta nyt 2 viimeisessä tutkimuksessa on myös kysytty näitä, on arvioitu omaa terveydentilaa juuri siltä kantilta, että miten tämä internetyhteys ja tietokone on siellä kotona ja miten hän pystyy käyttämään tällaisia sähköisiä palveluita. Ja tämän kyseisen tutkimuksen mukaan vakavasti terveysongelmien vuoksi toimintarajoitteisia 16-89-vuotiaista 55% on yli 65-vuotiaita ja 31% on yli 74-vuotiaita. Että vakavasti toimintarajoitteeseen itsensä määrittelee runsaat 300 000 ihmistä. Ja lievästi toimintarajoitteeksi runsaat 1 000 000 näistä 16-18-vuotiaista. Tilaston ulkopuolella on vielä sitä laitos olevat ja vanhuusväestö, joka on yli 29-vuotiaita. Eli tämän tilaston niin kuin perusteella maassamme on niin 1,4 miljoonaa, jonka omasta mielestä kokee, että terveysongelmat ovat vakavia tai lieviä. Eli tämä on yksi 1/4 jo Suomen väestöstä. Tämä on suuri luku ja sitten kohdataan tätä ja mietitään tätä digiosallisuutta. Viestintäviraston tilastojen valossa Viestintävirasto tekee vuosittain tällaista viestintäpalveluiden kuluttajatutkimusta. Sen tilaston mukaan niin näitä internetliittymiä on 29% kotitalouksissa. Se on oikeastaan kiintynyt siihen näin 4 vuoden aikana, että siinä ei suuria muutoksia ole. Mutta näistä, jotka siihen joilla ei ole tätä yhteyttä, niin keskeinen syy on ollut se, että on katsottu liittynyt tarpeettomuus. Eli puolet mainitsee just sitä, että ei sitä tarvitse lainkaan kotona, kuten sitä voi käyttää jossain muualla. Muu selkeä syy on sitten tämä hankaluus ja erityisesti tämä kalleus. Eli jos näiden tilastojen valossa nyt niin kun katsotaan tätä esteettömiä viestintäpalveluja, niin kyllä tässä on aika suuri määrä henkilöitä, jotka tarvitsevat näitä palveluita, ja nyt kun mietitään, me ollaan siirtymässä verkkoon. Että kyllä toimenpiteisiin on ryhdyttävä, ja että saadaan asioita eteenpäin, että me saadaan tasavertaisia, edullisia ja tehokkaita palveluita. Liikenne- ja viestintäministeriö on viimeisten 10 vuoden aikana tehnyt 12 toimenpideohjelmaa. Ensimmäinen toimenpideohjelma valmistui 2005, ja se oli voimassa 2010 saakka. Nykyinen toimenpideohjelma on aloitettu 2011 ja on vielä ensi vuoden voimassa. Jos katsotaan tätä ensimmäistä toimenpideohjelmaa, joka tehtiin vuonna 2005, niin sen lähtökohtana oli tätä tietoisuuden lisäämistä näistä mikä erilaisia ikääntyneiden vammaisten tai erityisryhmien ongelmista. Ja lisäämään myös niin kuin vammaisjärjestöjen viranomaisten yhteistyötä näissä asioissa ja tuoda sitä vuorovaikutusta esille.
toimenpideohjelmakenttä oli aika laaja. Niitä aloitettiin 2005, niitä oli 20 toimenpidettä. 2006-2008 niitä vielä lisättiin, niitä oli yhteensä 30 ja aika oli vain 5 vuotta, niin sen voi kuvitella, että se oli aika laajoja toimenpiteitä, joita niin kuin ei varmasti tai ei olla saatu maaliin. Mutta suurin osa näistä toimenpiteistä on sellaisia, jotka on jatkuvia. On selkokielen käytön edistäminen verkkopalveluissa, meillä on televisio-ohjelmien tekstityksen lisäämistä, ja sitten myös erityisryhmien tietoyhteiskuntavalmiuksien tiedotuksen ja tällaista koulutuksen lisäämistä. Nykyinen toimenpideohjelma tosiaan on nyt käynnissä ja se on vuoteen 2015 saakka. Toimenpiteitä tässäkin on laajat ja niitä on 20. Pääpainona tässä on erityisesti nyt tämän vuorovaikutuksen lisääminen. Meillä on laitteiden, ohjelmistojen ja myös näiden apuvälineiden käytettävyyden kehittämistä. Verkkosisältöjä, televisiosisältöjä unohtamatta. Niin kuin sanottu, näitä on laajat ja 20. En lähde nyt niitä mitenkään purkaamaan, mutta haluan nostaa pari sellaista konkreettista asiaa, mitä me ollaan saatu tässä esille. Yksi on tämä vuorovaikutus. Eli me olemme nyt tässä toimenpideohjelmassa perustaneet laajan seurantaryhmän, missä ovat järjestöjen lisäksi myös edustettuna tämä toinen puoli, eli tämä yksityinen puoli, tämä kaupallinen puoli. Meillä on ohjelman tekijöitä, laitevalmistajia mukana tässä toiminnassa niin, että me pystymme paremmin nyt vuorovaikuttamaan keskenämme keskustelemaan niistä asioista, miten me voidaan yhdessä lähteä edistämään, ei vain nyt määräyksien tai lain kautta, vaan myös niiden toteuttajien kanssa. Se on ollut tärkeää ja hedelmistä mun mielestä se yhteistyö. Se tulee kyllä jatkumaan myös tässä niin kuin tulevaisuudessa. Sitten meillä on tämä kansainvälinen puoli, mikä on aika sellainen murheenkryyni meidän osalta. Valitettavasti me emme selvitysten mukaan Suomi ei ole kärkimaissa näissä esteettömyysasioiden toimijoiden niin kuin eturintamana. Vaikka meillä on paljon tehdään selvityksiä näistä käytettävyystutkimuksista, THL tekee niitä, moni järjestö tekee erittäin hienoja selvityksiä. Meillä on toimiva, keskusteleva ja hyvin aktiivinen tämä Design for All-verkosto täällä Suomessa. Ja sitten nämä mainitsemat Tilastokeskus ja Viestintävirasto. Niin siitä huolimatta, kun meillä on oikeastaan aika hyvä tällainen pohjatyö, me ei oikeastaan ole sitten saatu asioita niin kuin eteenpäin tuonne niin kuin kansainvälisesti tuoda esille näitä meidän näitä viestintejä ja tietoyhteiskunta-asioita, vaikka aina puhutaan, että me ollaan niin kuin eturintama maita. Tässä toimenpideohjelmassa me olemme perustaneet olemme perustaneet kansainvälisen ryhmän, jonka tarkoituksena on ottaa kiinnittää huomiota tähän. Tarkoitus niin kuin ottaa kantaa standardoihin, mitä EU:sta tulee ja määräyksiin ja tuoda niin kuin näkemys, yhteinen näkemys, mitä me voidaan sitten ajaa eteenpäin tuolla kansainvälisissä foorumeissa. Toinen tärkeä asia, mikä tässä on tapahtunut, on se, että me myös olemme ottaneet yhteyden tai avanneet yhteydet tai yhteyskuvion Ruotsin kanssa. Ruotsissa, missä nämä esteettömyysasiat ovat aika edistyneet. Siellä ollaan vähän toisella tasolla, mitä täällä Suomessa. Siellä löytyy aika selkeitä jo konkreettisia tuloksia. Ja tämä on aika tärkeä asia, että me alamme nyt lähestyä Ruotsin kanssa. Alamme löytämään ne oikeat henkilöt, keiden kanssa meidän täytyy tulla keskustelemaan ja löytämään se yhteinen voimavara. Meidän pitäisi seuraava askel se, että meidän pitää vielä laajemmin laajentaa tätä koko Pohjoismaiden kattavaa. Koska kyllä tämä yhteiskunta, katsotaan Pohjoismaiden perspektiivistä, aika samanlainen ja aika hyvä voimavara meillä on, jos me yhdessä voimme kansainvälisesti näitä asioita viedä eteenpäin ja edistää. Toinen selkeä tällainen toimenpideohjelman aikana sanotaan tapahtuma konkreettinen tulos on oikeastaan tällainen kuin viestintäpalveluiden esteettömyysindikaattori. Se on ilmestymässä aivan ihan tässä näinä aikoina, noin parin viikon sisällä. Se on indikaattori, joka sisältää 25 erilaista tunnuslukuja. Ja
Ja siinä mittareissa on sellaisia indikaattoreita, joita niin kuin helposti ja vaivattomasti on saatavilla ja koottu nyt ja tulevaisuudessa. Tätä tullaan kehittämään. Mitä enemmän päästään perehdyttämään tähän kansainväliseen foorumiin, saadaan enemmän tietoisuutta kansainvälisistä tutkimuksista, saadaan enemmän vertailukelpoisuutta, ja tätä tullaan ilman muuta kehittämään, ja tämä tulee olemaan tällainen jokavuotinen julkaisu. Tämä on myös käännetty osittain ruotsiksi ja englanniksi. Tällä tavalla myös haluamme tuoda tietoisuutta tästä Suomen esteettömyyteen liittyvien indikaattoriluvuista myös ulkomaille. Mutta sitten tämän indikaattorityöryhmän työn aikana on ilmeni yksi aika selkeä puute. Oli tällaista internetin ja tietoyhteiskuntapalveluiden käyttämättömyyden syitä. Siitä huomattiin, että syvällisiä tietoja ei niistä löytynyt. Ja siinä yhteistyössä liikenne- ja viestintäministeri ja valtiovarainministeri on teettänyt opinnäytetyönä Hämeen ammattikorkeakoululta tutkimuksen, missä on selvitetty näitä esteitä. Erityisryhmänä siinä oli näkövammaiset ja sokeat, kuulovammaiset ja kuurot, kehitysvammaiset sekä ikäihmisten asiointi. Mitä ongelmia mitä löytyy näistä tiedonhakupalveluista ja mitä niitä pitäisi parantaa. Ja sieltä löytyy kyllä aika selkeitä ongelmakohtia, jos niitä nyt lähdetään tässä ihan purkamaan. Ne oli teknisiä, ne oli taloudellisia, ne oli sosiaalisia esteitä näistä verkkopalveluiden osalta. Ja nostan tässä ihan selkeitä joitakin, mitä sieltä löytyy. Ensinnäkin se, että nämä verkkopalvelut ei ole suunniteltu suoranaisesti ikäihmisten hahmotuskyvylle sopiviksi. Informaation määrä siinä on aika suuri ja laaja. Kuurot ja kuulovammaisten voi hoitaa arkipäivän asioita kätevästi tämän viittomakielisen tulkkauksen avulla, mutta sitten on taas käytännön ongelmia. Koska verkkopalvelu ja etätulkkaus ei voi olla saman aikaan, se ei voi olla auki yhdellä laitteella. Sitten toinen tällainen ongelmakohta on nämä laajakaistayhteyden syrjäseudulla, ja ne ei riitä tällaisen nopean etätulkkaukseen. Tällä hetkellä yleispalvelun nopeus on 1 megabitti, ja liikenne- ja viestintäministeriö on käynnissä tässä syksyn aikana nyt, tai tilannut viestintäviraston selvityksen, missä lähdettäisiin nyt kartoittamaan tätä tilannetta ja ensinnäkin tätä riittävyyttä vuoteen 2020. Jotain tässä on tehtävä, koska tämä ei ole riittävää. Ja meilläkin ministeri Kiuru on jo todennut aika hyvin mun mielestä, mikä tilanne on, että arki on ajanut nykyisten velvoitteiden ohi, ja nyt niitä niin täytyy nostaa niiden tasoja. Kun me tiedetään laajakaistaliittymien nopeus on paljon korkeampi kuin tämä 1 megabitti tällä hetkellä. Toinen ongelma sitten on myös nämä tietojen päivitys, ne on hyvin paljon jäljessä. Ja että viittomakielisten sisältö ei ole päivitetty muun sisällön tahtiin. Ja sitten on myös näiden apuvälineen ohjelmat, eivät pysty lukemaan internetsivuja kaikkien elementtien, kuten kuvia ja sitten erityisesti nämä PDF-muodossa julkaistuja materiaalia on siinä selkeästi todettu. Että kyllä tämä osoittaa sen, että meillä on paljon tehtävää on edessä. Uusi tai seuraava toimenpideohjelma, mikä kattaa vuodet 2016-2020, sen valmistelu on jo käynnissä. Me ollaan aloitettu se nyt syksyllä. Siinä on oikeastaan seurantaryhmä pienoiskoossa. Siihen on myös hyvin laajasti haluttu eri näkökantoja mukaan. Siinä on totta kai järjestöjen ja yritysten ja laitevalmistajien edustajat mukana. Mutta tässä on nyt tulemaan tärkeää se, niin kuin tässä edellä jo mainittu, että meillä on ollut kaksi toimenpideohjelmaa, missä on ollut laajat toimenpiteitä. On ollut 30 ja 20. Nyt meidän pitäisi lähteä selkeästi enemmän konkreettia. Meidän pitää niin kuin löytää ne toimenpiteet, millä me saamme niin kuin myös aikaan tuloksia. Ja niitä me halutaan nyt kartoittaa tämän syksyn aikana ja sitten työstetään ensi vuoden aikana niin, että me ollaan valmiina sitten 2016 käynnistämään tätä toimenpideohjelmaa. Itse näen kyllä, että aika positiivisesti tähän asiaan, koska nyt nämä kaupalliset, nämä markkinapuoli ovat minun mielestä aktivoituneet.
ne on alkanut huomaamaan ja näkemään, että tämä esteettömyys on kyllä asia, mitä pitää ottaa selkeämmin esille. Esimerkiksi mietitään puhelimen suunnittelussa, niin varmasti ne ensimmäiset kosketusnäytölliset älypuhelimet, niin kyllä siinä on suuria puutteita. Tuntuu siltä, että nämä niin kuin älypuhelimet on tehty niin kuin digi-ihmisille, jotka nuorille, jotka niin kuin osaavat käyttää näitä, eikä sitten oikeastaan otettu huomioon tätä esimerkiksi senioripuolta. Eli näitä käyttöliittymiä pitäisi myös lähteä rakentamaan siltä kantilta, mitä hyödyttää heitä, mitä he tarvitsevat. Yksi on tällainen hyvinvointipalvelun ajanvarauksia. Tehdään ajanvarauksia terveyskeskuksiin, tehdään kuljetuspalveluita hammashoitoihin. Tämän tapaisin pitää lähteä kehittämään, kun me tiedetään, että tämä väestö ikääntyy ja tämä tuleva ikääntyvä väestö on selkeästi enemmän tietoyhteiskunta aktiivinen ja osaava, mikä tämän päivän ikääntyvä ihminen on. Eli siinä on selkeitä markkinarakoja, mitä myös nämä operaattorit täytyy ottaa huomioon. Mitä tässä nyt nähdään, on oikeastaan se, että meillä on tai itse näen näin, meillä on kaksi mahdollisuutta viedä näitä esteettömyysasioita eteenpäin. Yksi on selkeästi, mikä nyt on huomannut näistä nyt syksyllä tehdyissä ministeriöiden näissä tulevaisuuskatsauksissa, niin yhtenä tekijänä viidessä ministeriössä on tämä digiosallisuus, eli juuri tämä teknologian mahdollistaminen. Siellä on STM:ssä, VM:ssä, UM:ssä ja OKM:ssä meillä nostettu tämä esille, ja tähän pitäisi tarttua. Ja silloin me haetaan sitä, mitä minun mielestäni, mitä olen huomannut, on puuttunut, on tämä selkeä niin kuin ministeriön välinen toimiva yhteistyö. Tässä oli pari viikkoa sitten STM järjesti tällaisen hyvinvointi kestävän kasvun perustan seminaarin, missä hyvin konkreettisena ja ilahduttavana lopputuloksena oli se, että sovittiin siitä, että nyt ministeriöt keskenämme istumme tässä ensi vuoden alussa alas ja lähdemme pohtimaan ja miettimään näitä esteettömyysasioita juuri eri vinkkeleistä, mikä asioita kuuluukin meidän ministeriöiden tehtäväksi. Tämä on vähän kliseomaista sitä, että pitäisi aina istua alas ja keskustella ja asiat ei varmasti aina sillä tavalla etene, mutta se on, näin se vaan on. Näin se meidän on tehtävä ja se on se puute ollut täällä meillä, että niin kuin sanottu, täällä järjestötasolla asiat toimii. Nyt on oikeastaan meidän vuoro ministeriöiden enemmän panostaa tähän ja tuoda ne eväät ja mahdollisuudet, että me saadaan näitä asioita viestintäpalveluiden esteettömyyden osalta toimimaan. Toisen hyvänä mahdollisuutena on se, mikä täällä on jo mainittu, eli tämä YK-vammaisten henkilöoikeuksien yleissopimus. Nyt on toivottavaa, että se todella Suomessa myös ratifioidaan, koska se sisältää paljon elämän osa-alueita. Siinä on paljon tällaista elämänkaariajattua, mitä meidän pitää lähteä pohtimaan vakavasti juuri sen puolesta, että yhdistää näitä julkisen ja myös tämän niin kuin yksityissektorin toimijoita, eli näitä palveluntuottajien yrityksiä, plus että se tuo myös paljon niitä velvollisuuksia, ja sitä kautta me saamme myös hyvin paljon minun mielestä sitä konkreettia tähän meidän työhön. Siksi on toivottavaa, että se todella nyt saadaan aikaiseksi, ja siitähän on hallitusohjelmassa, se tulisi tämän vielä hallituskauden aikana ratifioimaan. Mutta summa summarum, sanoisin näin, että tätä oikeusviestintää ja tiedonsaantien, se on meidän kaikkien kansalaisten perusoikeus. Ja että esteettömyysvaatimusten tulee vakiintua, sen täytyy olla yhtenä selkeästi suomalaista niin kuin viestintäpolitiikkaa. Ja se on jatkuvaa keskustelua, se on valitettavasti näin sanottu, mutta se on ylläpidettävä, siitä ei päästä mihinkään. Mutta seuraava aihe on se, että meidän pitää tätä konkreettisia toimenpiteitä, meidän pitää lähteä täällä luomaan niin, että me saadaan nämä palaset loksattamaan yhteen. Ja liikenne- ja viestintäministeriön puolelta on juuri tämä uuden toimenpideohjelman laatiminen, sen työstäminen, se on yksi asia, mitä mä näen, että meidän pitää, on se edistysaskel tässä eteenpäin, tämä ministeriöiden välinen yhteistyö, se on hyvin, hyvin tärkeä. Sitten on YK-vammaisten yleissopimus ja kansainvälisesti Pohjoismaiden yhteistyö. Meidän täytyy
pyrkiä siihen. Meidän täytyy tehdä sitä laajemmin. Sanotaan edellisessä elämässä oli tekemisessä näiden satelliittiasioiden kanssa. Ja siellä meillä oli erittäin hyvin toimiva pohjoismainen yhteistyö, kun me lähestymme tiettyjä satelliittiorganisaation kokouksia. Meillä on oikein yhtenäisiä kantoja, meillä on enemmän voimavaroja silloin, kun me voidaan yhteisesti näitä tehdä. Loppujen lopuksi saan siitä kiinni, että meidän ei pidä erotella ihmisiä toimintarajoitteellisen mukaan, koska tämä esteettömyys sehän koskettaa meitä kaikkia. Se on meidän ympärillämme, se on joka päivästä. Ja me olemme elämämme vaiheessa, että esteettömyys on että toimintarajoitteisuus koskettaa meitä. Kyllähän me kaikkihan me vanhenemme. Kiitos.